Morjesta, Jere. Moi. Teit aika hienon maalin tuossa pienpelissä. Mistä se tuli? Tuo, kyllä se. Hyvä syöttö takatolpille, niin sieltä on hyvä laittaa sisään. No, tie vie tänään Vaasaa. Minkälainen paikka Vaasa on pelata? Kyllä se hieno paikka on pelata. Siellä on peleissä tunnelmaa ja aina ollut tiukkaa vääntöä, kun ollaan Vaasassa käyty pelaamassa. No, sulla on nyt 6 peliä takana meillä. Miltä tuntuu hypätä takaisin liikaa 2 vuoden Saksan reissun jälkeen? Kyllä se kivalta on tuntunut, että vähän toisenlaista peliä taas hetki mennyt tottuu, että vähän täytyy itsekin pystyä nostamaan tasoa vielä, mutta mä oon ihan luottavainen, niin kyllä se sieltä tulee. No, sanoit just, että toisenlaista peliä, niin onko jotain tiettyjä eroja liikoissa keskenään? No, tuolla on vähän isompi kaukalo, Saksassa pelataan täyskokoisessa kaukalossa ja pikkasen fyysisempää peliä, että täällä ehkä vähän vähemmän taklauksia ja vääntötilanteita, että sitten taas ehkä niinku vauhtia vähän enemmän. Et siinä on aina ne pienet nyanssit. No, jos pitää valita, mikä on Järän sytyttävä biisi ennen kentälle menoa? Jaa, kuule. Aika paha laito, että sieltä vois ehkä tulla jotain Nightwishia tai Evanescencea tai jotain tämmöistä vastaavaa. Hyvä valinta. No, sit vielä 3 asiaa, mitä ilman et voi lähteä pelireissuun. Oma tyyny. Sit pädi. Ja nimenomaan ei iPadi, vaan pädi. Ja vastamelukuulokke. Kiitos. Kiitos. Devare. Devare.